Mikä, sano vielä tarkkaan, mikä muuttuu, kun nostat meidät suurimmaksi puolueeksi? Nämä vaalit on ensisijassa verovaalit. Eli näissä vaaleissa jokainen suomalainen äänestäessä ottaa kantaa siihen, että korotetaanko tasaveroja, arvonlisäveroa, energiaveroa, jotka ovat veroja, joissa köyhä ja rikas maksaa saman veroprosentin. SDP vastustaa tasaverojen nostamista. Me emme halua sitä, että asumisen hintaa nostetaan. Me emme halua sitä, että lääkkeiden, ruoan, vaatteiden, palveluiden hinnat nousevat. Ja sitä kautta pienituloisten ihmisten arki ja elämä vaikeutuu entisestään. Me haluamme, että verotus pohjautuu jatkossakin veronmaksukykyyn. Eli jos on isot tulot, iso omaisuus, suuri varallisuus, niin silloin pitää maksaa myöskin enemmän veroja. Se on oikeudenmukaista ja sen takia me haluamme nostaa pääomatuloveroa. Nimittäin tällä hetkellä 1 000 000 pääomatuloista maksetaan 28% veroa ja se on liian vähän. Ja tästä syystä me haluamme lisätä verotuksessa progressiivisuutta, eli veroprosentin pitää nousta tulojen mukaan. Ja tämä tulee kyllä muuttumaan, jos ja kun SDP on seuraavassa hallituksessa. Eli me teemme verotuksesta oikeudenmukaisempaa ja vastustamme tasaverojen nostamista. Ja otetaan tähän lopuksi vielä vähän henkilökohtaisempi kysymys. Tätä on käyty monta kuukautta tätä vaalitaistelua ja joka päivä on pitänyt antaa lausuntoja ja istua jossakin tentissä ja olla skarppina ja säilyttää malttia ja olla kuitenkin linjakas. Näin olet meidän mielestämme erinomaisesti toiminut. Kerro vielä, millainen tämä vaalitaistelu on ollut ja mitä se itse asiassa vaatii puoluejohtajalta? Ja millaisella mielellä lähdet nyt sitten kotikonnuille Kokkolaan tämän viimeisen rypistyksen tekemään? Mä oon hyvin kiitollinen siitä, että mä oon saanut elää ja kokea tämän kampanja-ajan, koska mä olen tavannut tuhansia suomalaisia silmästä silmään, kuullut satoja elämäntarinoita ja kohtaloita, hyvin koskettaviakin sellaisia, ja uskon, että mä olen paljon rikkaampi ja vahvempi myöskin tämän kokemuksen jälkeen, koska mua on evästetty niin monella erilaisilla asioilla tämän monen kuukauden vaalikampanjan aikana. Minusta puoluejohtajalta tarvitaan sisukkuutta, mutta puoluejohtajalta tarvitaan myöskin sydäntä edistää niitä oikeaksi katsomiaan arvoja ja asioita. Ja minun tapauksessani arvot tietenkin ovat työ ja oikeudenmukaisuus, niin kuin meillä sosiaalidemokraateilla kampanjassa ovat. Mua on siunattu hyvillä unenlahjoilla. Eli voin paljastaa teille salaisuuden, kun me ajettiin Itäkeskuksesta Tikkurilaan, niin otin tirsat, eli nokoset, auton takapenkillä, kun miehet ajo. Ja se kuvastaa sitä, että pystyn nukkumaan hyvin sekä yöni, että sitten jos ajomatkalla lentokoneessa, missä tahansa matkustaankin on tilaisuus, niin otan myöskin päiväunia. Ja se pitää mielen rauhallisena ja levollisena ja antaa myöskin voimaa tehdä tätä kampanjaa loppuun asti. Eli mä lähden hyvillä mielillä Pohjanmaalle ja uskon, että sekä Pohjanmaalla että täällä Uudellamaalla tehdään muuten tosi hyvä vaalitulos. Joten ei muuta kuin voimia ja tsemppiä. Ja minä lasken nyt jutan teidän pariinhan ehtii hetken rupatella, mutta